Oikein mukavaa päivää sinne kotikatsomoihin ja tervetuloa jälleen Video Unboxeriin. Ja tervetuloa tähän DVD-spesiaaliin. Eli mullahan on tällainen niin kuin kerran kuukaudessa on tämmönen spesiaali päivä, ainakin nyt ollut. En tiedä sitten tulevaisuudessa, ehkä voisi tehdä enemmänkin. Mutta niin kerran viikossa on ollut tämmönen spesiaalipäivä, missä mä käsittelen DVD- ja Blu-ray-elokuvia. Ja tällä kertaa mulla on vuorossa sitten kotimaisia DVD-levyjä jälleen. On siellä pari Blu-ray-levyäkin tässä, mutta ihan tosta niin kun on omasta hyllystäni näitä poiminut tähän laatikkoon. Osa niistä muuten on myös niin kun on tässä seassa niin kun uusiakin hankintoja sitten, että ei ole siis mikään niin kun pelkkä hyllytsekkaus, mutta hyvää kamaa luvassa. En tiedä kuinka pitkä jakso tästä tulee, mutta eiköhän tästä taas pitkä juttu kyllä saada aikaa. No niin, mutta jees, kyllä, siinä on laatikko. Hei, ensimmäiseksi mun pitää täydentää mun edellistä kotimaisen DVD- ja Blu-ray-katsausta, koska siis mä oon käynyt tästä niin kuin hylly kerrallaan läpi näitä. Ja viime kerralla, mä en tiedä mikä helvetti mun päässä oli vialla, mutta siis mä missasin yhden oleellisen Blu-ray-levyn tosta vasemmanpuoleisesta hyllystä, siitä mistä mä perkailin tota Sony Pictures Entertainmentin Blu-ray-levyjä. Ja sehän on tietysti, ui, Van Dammen Street Fighter, kyllä! Kotimaisena Blu-ray-levynä sitten on tässä Van Damme, eli ervantalaista Jampe on potkimassa tässä. Eli kyseessähän on siis surullisen kuuluisa Van Dammen tähdittämä videopeliadaptaatio Capcomin kuuluisasta Street Fighter 2-pelistä, mutta elokuvahan nimi on vaan Street Fighter, ja kuten huomaatte, tämä on peräti kirppiksellä maksanut 5 €, mutta olen kyllä nähnyt tämän useammalla kympillä kyllä myynnissä tämän kotimaisen Blu-ray-levyn. Pistetään sitä, mulla on tämä vitriinicam on siinä. Mutta niin kuin siinä on Street Fighter. Ja mulla on itse asiassa hauska tarina tästä Street Fighterista. Silloin kun mä oon sen katsonut, silloin kun mä ostin sen kirppikseltä ja maksoin tuonne 5 € siitä, niin se oli mulla sitten siinä jonkun aikaa katsomattomat filmit hyllyssä tällä ja odotti sitten katsomusta. Ja sitten eräänä päivänä, kun mä katsoin, niin oli sellainen huono olo, että ei vittu. Mä makasin sängyssä siinä ja katselin Street Fighterita. Ei jumalauta, kohta tulee oksennusta. Ja kyllä, kohta tuli oksennusta ja meni sitten oksentamaan. Ja siis en edes kerennyt oksentaa, vaan niin kuin yrjö lensi ympäri huonetta ja sänkyä. Ja tämmönen assosiaatio mulla sitten tuli Street Fighterin, että se aina assosioituu mulla niin kuin aivoissa sitten niin kuin oksentamiseen ja pahaan oloon. Ja se ei kyllä kauheasti poikkea tästä, niin kuin tästä kyseisestä teoksesta, sen verran hyvä se on. Siis ihan oikeesti, mä tykkäsin silloin kiluna, niin mä tykkäsin kyllä pelata paljon nimenomaan SNESillä kyllä Street Fighteria. Oli mielestäni aika hyväkin siinä, mutta niin kuin tää leffa on kyllä niin kuin todella, todella huono, että niin kuin, mä en tiedä. Olisi vaan tehnyt sotteen leffaan kuin Bloodsportti. Se on niinku Street Fighter. Ei siellä tarvitse mitään semmoista niinku juonta jostain vallankaappauksesta ja semmoisesta, että niinku, hei, tehkää vaan semmoinen niinku tappeluelokuva. Ja tehkää sitä Rated R, mutta ei, nämä on tehty PG-13. Ja sama kuin Mortal Kombat. Ja jos joku väittää, että se on niinku vitu hyvä leffa, niin ei se ole. Senkin mä katsoin vähän aika sitten ja ihan perseestähän se on. No on se parempi kuin Street Fighter, joo. No mutta se oli Street Fighter, joo. Sitten hei, toinen mikä jäi viime jaksosta, mähän käsittelen Bronsonia, niin jostain kumman syystä, jostain perkeleen oudosta syystä, multa jäi 2 käsittelemättä. Ja nämä on kummakin Universalin Studio Canal-filmejä. Mun mielestä mä en kummas edes käynyt Studio Canal-jaksossa näitä läpi. Eli Bronsonin The Valachi Papers. Elikkä Cosa Nostra on se niin kuin toisen nimi, mutta mä en tiedä, oliko täällä jotain suomenkielistä nimeä, mä en muista. Varmasti on, kyllä katsotaan tästä nopeasti. Valachi Papers, mä menen tänne Videospaceen katsomaan. Valachi Papers, ei löydy. Ei ainakaan nyt tuu silmään. Mä en tiedä, onko tätä. Kyllä tää on varmasti Mafian korppikotkat, se on se VHS-nimi, mutta niin kuin tällä DVD:llä tosiaan, kuten huomaatte, ei ole mitään kotimaista nimeä. Eli se oli Valachi Papers on siinä.
En yhtään muista, niin kuin minkä, oliko tämä hyvä leffa vai oliko se huono, mutta siis pakkohan sen olla hyvä leffa, kun siinä on George Bronson. Hei, muuten näköjään toi sama äijä, mikä on Death Wishissä, näyttelee sitä kyttää, niin kuin saattaa olla. Näyttää niin samalta kannen perustalla. Siis niin muistikuvat tästä filmistä on täysin nolla. Ui, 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 tää jäi kans silloin viimeksi. Oi, ui, teräshermo. Ei kun siis rautaiset hermot. Ja sitten on erikseen vielä teräshermo. Se on niinku oikeastaan ainoa Bronsoni, mikä multa puuttuu suomenkielisestä DVltä, on teräshermo. Mutta tässä, rakkaat katsojat, on rautaiset hermot. Ja tääkin on Universal Studio Kanal julkaisu. Erittäin harvinainen DVD. Ja näköjään olen maksanut siitä aikanaan 9 euroa. Näköjään näyttää hintalappu, että se on Tampereen elokuva-aitasta otettu vaihdossa. Kyllä. Eli oikea nimi Cold Sweat. Ja mun mielestä oli ihan hyvä. Ihan hyvä jännärifilmi. Tämä on, no en muista koska katsoin. Taisi olla viime keväänä, mä kattelin kaikki Bronsonin filmit. Mutta jostain syystä Valatsi Paper taisi jäädä katsomatta. Anywho, niin tässä Bronsoni esittää semmoista äijää, mikä on niin kuin retired, tiedätkö, niin kuin eläköitynyt rikolliseksi. Ja sitten sen vanhat kaverit tulee kolkuttelemaan ja pyytää sitä tekemään jotain. Mutta niin kuin ihan hyvä jännärifilmi, jos haluaa. Ja Bronsoni on täyttä rautaa. Hänellä on rautaiset hermot kyllä. Mutta hei, jos jollain siellä kotikatsomassa on teräshermo, kotimainen Egmontin julkaisema DVD, niin myykää se meikäläiselle. Mä tykkään semmosia hommailla. Ostella kyllä, jos joku tarjoaa. Saa pistää viestiä ihan vaikka Facebookissa tai vaikka YouTubessa, ei siinä mitään. Joo, mutta hei, sitten ihan niin kuin nyt kun ollaan lämmitelty, niin päästään ihan itse asiaan. Otetaan tästä ihan ensimmäiseksi, vaikka otetaan. Mitäs niin? No joo, me aloitetaan kevyellä. No niin. Target, Columbia, Paramountin julkaisu, Finkino Paramountin julkaisu, Target, Boris Karloff esittää tässä niin kuin varsin erikoisessa jännärissä esittää tyyppiä. Mä en muista, mitä tässä, sen mä muistan, että siellä oli äijä tuolla, siellä, niin kuin siellä tiedätkö, äijä kiväärin kanssa, mikä telottaa sitten niin kuin ohikulkijoita tällä, mutta mä en muista, miten, se ei ole Boris Karloff, mutta miten Boris Karloff liittyy siihen äijään, niin sitä mä en muista. Mutta sen mä muistan, että tämä on aika ahdistava ja niin kuin erikoinen leffa kyllä tämä Targets. Tämä kyllä ehdottomasti kannattaa katsoa kyllä, jos tämän tyylinen kama kiinnostaa. Että niin kuin, ja siis niin kuin, tämä on tehty 1967, ja siihen nähden, että tämä on kyllä aika raju filmi kyllä, että niin suosittelen ehdottomasti elokuva Targets kaikille filmien ystäville kyllä. Oikein hyvä leffa. Ja sitten jatketaan Finkino julkaisemaan Seppo Huuskosen Karvat. No tämä ei ole kyllä mun mielestä, miksi mä olen edes pistänyt sen tuohon, koska ei tämä ole harvinainen. Koska niin kuin, siis tätähän saa kyllä, niin saa ihan varmasti vielä kaupasta. Mutta niin kuin, hauska, siis sinänsä niin kuin tämmöinen niin kuin anekdootti, tällainen kotimainen elokuva, joka on rikoselokuva. Ja no, erikoinen nimi, Karvat. Niin kuin, jos sulla on jännärielokuva tommonen, niin miksi sun pitää pistää nimeksi Karvat? Karvat ei ole väkivalta- eikä seksielokuva, vaan se on selviytymistarina, jossa on kohtalaisesti seksiä ja väkivaltaa sopivasti suomalaiseen makuun, siis kohtalaisen runsaasti. No hei, mä oon kyllä vähän eri mieltä. Niin kuin, mä olisin kyllä kaivannut kumpaakin reippaasti enemmän kyllä, mutta mä oon mä. Sen saa kyllä vielä tilattua tuolta Discshopista vissiin kyllä, jos se kiinnostaa, niin ei pitäisi olla ongelma. Mulla muuten on R-video julkaisema kotimainen VHS-kasettikin siitä, mikä on kyllä huikeasti harvinaisempi kuin kyllä tämä DVD, mutta ei sekään mikään älyharvinaisuus. Mutta sitten vähän harvinaisempaa kotimaista DVDtä, eli Finkinon julkaisema Audition Takashi Miikin elokuvasta. Eli Audition kertoo tämmöisestä äijästä. Tai mitäs tässä? Se oli se, kun se oli siellä saakelin pussissa, oli se yksi äijä, tai toi kiduttaa sitä. Niin tää muija alkaa kiduttaa sitä yhtä äijä syystä, jota en millään muista. Mutta harvinaisen häiritsevä filmi kyllä on tämä Audition. Ja tätähän saa laajasti kyllä. Tiedätkö, niin kuin esimerkiksi Playltä, Amazonilta saa kyllä niin kuin Arrow-videon, varmaan ihan laadukas Blu-raykin on tästä. Mutta jos harvinaisuutta arvostaa, niin tämä Finkin on julkaisema
kotimainen DVD on kyllä niin kuin, on erittäin harvinainen, tai no erittäin, mutta kohtalaisen harvinainen. Ja se mikä tässä on erikoista, että siis näissä just Finkin on joissain julkaisuissa, niin kuin, niissä on vain niin kuin suomen kielellä tekstit, eli siis se on vain niin kuin Suomeen julkaistu DVD. On niitä jonkun verran ylipäänsä olemassa, mutta niin kuin, mun mielestä Finkin on useampikin semmoinen, ja se on vähän erikoista. Erikoista kyllä, kyllä. Että on niin ihan Suomeen varten prässätty erikseen niin masteri. Mutta voihan se olla, että on tehty diilit, niin kuin Finkin on vaan tehnyt itsekseen diilejä, eikä välittänyt mistään. Eihän se nyt älyttömän vaikeaa. Ollaanhan me Trash-videollakin tehty, niin kuin ollaan tehty DVDtä, niin eiköhän joku Finkin on kokoinen firma niin kuin pysty tekemään kanssa niin kuin ihan itsekseen DVDtä, mä veikkaisin. Finkinolla jatketaan Christmas Evil. Ja jälleen kerran hyvin obskuuri elokuva kyllä. En tiedä minkä helvetin takia tämä on julkaistu Suomessa. Ja tässä on tämmöinen aliryhmä kuin Cinema Vault. Mä en tiedä mitä se tarkoittaa. Olisikohan se joku tämmöinen jenkkiläinen oikeudenhaltija näihin tämmöisiin erikoisiin filmeihin. Ja tässäkin jälleen kerran on vain niin kuin suomeksi tekstitys tässä leffassa. Hassu, hauska jouluelokuva. Silloin, hei, mä taisin, silloin kun, jos joku teistä katsoi tämän pikkujoululähetyksen, missä oli Rauli vieraana, mun mielestä mä taisin esitellä Christmas Evilin siellä Raulille. Rauli ei ole kuullutkaan. Tässä oli hauska idea, missä mun mielestä ehkä varmaan saataisiin enemmänkin irti. Eli tässä on tämmöinen psykopaatti, mikä niin kuin luulee olevansa joulupukki ja se niin kuin tarkkailee ihmisiä, että tekee ne mitään tuhmuuksia. Jos ne tekee, niin sitten jouluaattona se menee tappaan. Ihan hauska idea, vähän tämmönen meillä oli filmi Murhapukki Trash-videolla, mutta niin kuin se ei ole vähän ihan samanlainen. Mutta niin kuin mun mielestä tästä ideasta olisi kyllä saanut niin kuin huikeasti enemmänkin tehoja irti. Että tällaisenään se jäi vähän tämmöiseksi obskuuriksi Trash-videoksi, Trash-elokuvaksi sitten tämä Christmas Evil. Semmonen. Sitten oliko meillä vielä Finkino? Kyllä meillä on Finkivo, eli tässä tulee neljä erilaista leffaa. Kaikki samaa leffasarjaa. Arvaatte varmaan jo mikä se on. Nimittäin se on Puppet Masteri, kyllä. Ja nyt mä en puhu mistään Metallican kappaleesta, vaan mä puhun Charles Bandi Full Moon tuotannosta. Eli vuodelta 1988, ellei väärin, 89 on tää ensimmäinen tehty. Ja tässähän on tämmöisiä puppetteja, mitkä nousee, herää eloon sitten ja murhaa. Ja se on oikeastaan ainoa, mikä tästä leffasta on oleellista tietää. Jos tämmöistä tässä tykkää, niin kyllä tämä ainakin ensimmäinen oli ihan katsottava. Ja siis hauskintahan antia näissä on nämä hienot, nämä tämmöiset nukkehahmot. Välillä ne on tehty stop motion animaatiolla ja välillä ne on tehty sillä ihan vaan käsipupetteja. Siinä on vähän tämmöistä niin kuin vanhanaikaista film magicia, tiedätkö, niin kuin, kun sitä kattelee. Mukavahan niitä on siikailla sillä silmällä sitten, että miten toi on tehty ja miten toi on tehty. Tämä suomalainen VHS oli leikattu jonkun verran. Siinä on vähän verta ja niin kuin, ei mitään, mistä pitäisi enää nykypäivänä kenenkään hätkähtää. Mutta niin kuin, että niin kuin tämä DVD sitten on kyllä leikkaamaton sitten, että sillä on korjattu se juttu. Tämä on just semmoinen leffa, mikä niin kuin pitäisi olla niin kuin suora toistossa. Voisi kuvitella, että jossain Amazonin Primella olisi näitä tämän tyylisiä leffoja. En ole varma, onko tällä hetkellä, mutta niin kuin luulisin, että on. Ja sitten luonnollisesti menemme seuraavaksi Puppet Master 2 Finkino julkaisuun. Jälleen kerran vain suomenkieliset tekstit ja sama meno jatkuu. Nuket murhaa porukkaa, hienosti tehtyjä nukkeja. Mun on kauhean vaikea erottaa näitä osia toisistaan, että mitä tässä nyt tapahtuu, mitä niin kuin just tässä osassa tapahtuu ja mitä tuossa ensimmäisessä tapahtuu, en mä osaa sanoa. Mutta jos mennään eteenpäin tässä sarjassa, eli Puppet Master 3, niin oliko tämä, joo, sen mä muistan, että tämä sijoittui niin tuohon toiseen maailmansotaan. Tässä oli natseja ja natseilla on näitä samoja nukkeja sitten. Mutta niin kuin, kyllähän näissä niin kuin selkeästi niin kuin se taso menee tällä ja alaspäin kyllä koko ajan näissä Puppet Masterissa, että mitä enemmän numeroa tulee, niin se huonommaksi menee. Ei muistaakseni ole enää kauhean kasonen leffa, tämä Toulonin kosto sitten. Mä en ole ihan varma, siis toi
Puppet Master 2 kyllä julkaistiin Suomessa VHS:llä, mutta niin kuin mä en muista, julkaistiinko tätä Puppet Master 3 ollenkaan. Voi olla, että ei. Mutta sellainen oli Puppet Master. Ja sitten hei, tarina kertoo, että Puppet Master 4 olisi ollut ainakin niin kuin, Puppet Master 4 olisi ollut esimerkiksi Discshopissa, olisi ollut niin kuin ilmoitus, että niin kuin julkaistaan se ja se päivä, mutta se on poistunut, oli poistunut Discshopista ja epäillään, että ilmeisesti Finkinulla oli väärin käsitys, että niillä ei ollut oikeuksia tähän Puppet Master 4. Mutta niin kuin tiettävästi Puppet Master 4 ei ole julkaistu Suomessa ollenkaan DVD:nä, vaikka siitä ehkä saattoi olla hetken aikaa Discshopissa niin kuin ilmoitus, että on tulossa kohta. Mutta niin kuin en voi olla varma tästä, näin olen kuullut. Mutta sen sijaan me saimme Retro Puppet Masterin Finkinolta pihalle sitten. Olisikohan ne sekoittanut sitten, että niin kuin ne on luullut, että tämä on nelonen, mutta tämä onkin ihan oma leffaansa. Mä en oikein muista, että tämä on vuodelta 99, eli tämä on siis niin kuin paljon myöhemmin tehty ilmeisesti kuin... Mitä se oli tämä Puppet Master nelonen? Ai jaa, tämä on 98. Että eihän tässä nyt niin kauheasti ole kyllä aikaa. Mä en yhtään ollenkaan muista, että mistä tästä oli kyse kyllä, että niin kuin, nämä sekoittuvat puuroksi mun päässä, että niin kuin, mun on tosi vaikea kyllä niin kuin sanoa, että mitä tässä tapahtui. Mutta anyway, tässä nyt oli kaikki 4 Suomessa julkaistua DVD Puppet Masteria, että niin kuin, ripikää siitä, jos nämä teitä kiinnostaa. Kyllähän näitä liikkuu kyllä silloin tällöin aina myynnissä kyllä, mutta harvemmin nykyään, että koittakaa kerätä talteen, jos niin siltä tuntuu. Ei välttämättä tommosia täysiä sarjoja, on kyllä voi olla hankala saada. Voi olla hankala kerätä, mutta who knows? Ja mistähän mä tiedän taas, niin kuin, ja ei, niin siis sitä just, että mistä mä tiedän, jos joku leffa on tosi suosittu tai tosi yleinen jossain niin kuin Pihtiputaan kirppiksellä, niin eihän mä sitä voi tietää, en mä asia käynyt. Ja siis muutenkin, mä aina sanon tämän disclaimerin, mä en todellakaan väitä tietäväni kaikkea VHS-sä eikä DVD-stä. Ja mä jonkun verran tiedän, mutta en todellakaan tiedä kaikkea. Aina jos sillä tuntuu, että mä puhun paskaa, te haluatte jotain korjata, niin pistäkää kommenttikenttään, koska se oli hyvä viimeksi, kun mä menin typerästi puhuun, että niinku, mukaan niinku Carpenterin Village of the Damnedistä ei olisi suomenkielistä DVD tai Suomessa julkaistua DVD, mutta onhan sitä ja se on kohtalaisen yleisesti saatavissakin, että en mä tiedä, että miksi mä menin sellaista paskaa väittämään, mutta hyvä, että kaksikin henkilöä siellä kommenttikentässä sitten oikaisi meikäläistä sitten. Se pitää hommata kans jossain vaiheessa. Joo, hei. Sitten vähän erikoisempaa sektoria. Tää oli vielä niin kuin vähän muutama kuukausi sitten. Nää oli täysin mysteerisiä julkaisuja mulle. Mutta Bruce Lee, The Man, The Myth. Joo, eli yhteispohjoismaalainen julkaisu joltain Karatilta. Tää on täysin tuntematon filmi. Salut Audio Video APS. Mikä helvetti on tämän. Mutta oli mitä oli, nää assholet täältä Salut Audiosta ja Videosta on tuonut Suomenkin markkinan aitoa Bruce Lee-exploitaatioa 70-luvulta. Ja en olisi uskonut vielä niin kuin puoli vuotta sitten, jos joku olisi sanonut, että ei ole muuten julkaista. Mutta tää tuli ihan puskista mulle. Nämä on siis tosi, tosi halpis julkaisuja, tosi huonolaatuisia, tosi paskaa. Mutta anyways, niin kuin siis näillä leveysasteilla niin kuin on harvinaista herkkua kyllä digitaalisessa formaatissa. Kyllähän VHS:llä julkaistiin jonkun verran näitä vastaavia elokuvia, mutta niin kuin vähemmällä on sitten kyllä tuotu DVD:llä. Ja niin kuin sama, siis niin kuin näitä on 4 elokuvaa julkaistu. Näistä on julkaistu nimittäin semmoinen niin kuin 4 elokuvan semmoinen kokoelma DVD, ja sitten nämä on kaikki julkaistu erikseen. The Image of Bruce Lee on tässä seuraavassa. Bruce Lee Bolo Yeung, Yin Chen Han on tässä. Bruce Lee esittää salaista agenttia, joka on lähetään tämmöinen suuri huijausoperaatio. Niin kuin no jotain paska. Ei näitä juonia kannata lukea, se on ihan turhaa kuraa. Mutta niin kuin, siis kaikki näistä on todella huonoja elokuvia. Ei liene kenelläkään minkäännäköistä epäilystä, tosi paskoja. Mutta niin kuin hauska anekdootti kyllä, että näitä on sitten Suomeenkin tuotu.
Suomeen asti tuotu. Ja mä siis katselin nämä, mutta niin kuin mä en mitään näistä en muista kauhean selvästi, paitsi Fist of Fear, Touch of Death. Kyllä. Ui. Bruce Lee, Fred Williamson. Kovat jätkät on tässä. En olisi siis ikinä uskonut, että Fist of Fear ja Touch of Death elokuva on julkaistu Suomessa DVD:llä, mutta kyllä, totta se on, arvon katsojat. Tässä te näette siitä aidon kappaleen, kyllä. Eli siis niille, jotka eivät tiedä, että mistä on kyse, Fist of Fear ja Touch of Death elokuvassa löytyy muuten VHS:llä tuo. Mä nyt en tähän jaksoon ottanut ihan tarkoituksella, en ottanut VHS:iä mukaan, koska niin kuin mä ajattelin, että no joo, menee niin paljon aikaa. Olisin mä nyt voinut ottaa, mutta niin kuin, mä ajattelin, että mennään nyt vähän nopeammin näitä eteenpäin, niin jätetään VHS mua. Niin, olin selittämässä, niin kuin, että siis se on Kuoleman nyrkki nimellä tämä VHS, ja siinä näyttelee tosiaan Fred Williamson. Ja se niin kuin, elokuva tässä tapauksessa on hyvin kyllä niin kuin häilyvä käsite, koska kysymyksessä on läjäkohtauksia, missä Fred Williamson menee johonkin karateturnaukseen, ja sitten joku äijä haastattelee siellä eri muita karatekoäijiä, ja välillä näytetään niin kuin Bruce Leen elämästä jotain katkelmia. Tämä muuten tämä Image of Bruce Lee oli vähän niin kuin Bruce Leen elämänkerta elokuva. Tuli just ihan mieleen. Vähän niin kuin tämä Bruce Lee The Dragon elokuva. Eli tuossa niin kuin käytiin Bruce Leen elämän vaiheet läpitte sillä lienee sanomattakin sillä selvää, että tämä ei ole ihan niin hyvin tehty elokuva, tämä Image of Bruce Lee, kuin toi. Ei vittu, se oli tämä Man and the Myth. Tämä, anteeksi, juu. Tämä Man and the Myth oli se niin kuin Bruce Leen elämänkerta elokuva, niin kuin tehty niin kuin tasan nollalla pennillä. Kyllä, ja siis niin kuin laatu on sen mukaista. No okei, mä ajaudun pois nyt Fist of Fear, Touch of Death, niin siis siinä joo, Fred Williamson puhuu paskaa, haastattelija puhuu paskaa, haastateltavat puhuu paskaa, ja välillä näytetään pätkiä. Jostain Bruce Leen todella niin kuin, siis ilmeisesti tämä Hongkongin tuotanto, joku saippuasarja, se on dupattu niin kuin. Tämä saattaa kuulostaa uskomattomasti, mä en selitä, mutta ihan oikeasti, kun tämä elokuva on näistä niin kuin paskaläjistä kyhätty koko ajan. Ei, siis siinä ei mitään järkeä. Siis se on todellakin niin kuin tajunnan virtaa tämä kyllä, että se kannattaa kyllä katsoa ihan niin kuin jo, ihan niin kuin sen takia jo. Ja siis niin kuin näiden kaikkien DVD-ten laatu on todella perseestä. Tämä taisi olla ainoa, mikä oli widescreen-kuvalla, mutta se ei todellakaan auta, ei, kun siis se oli jotenkin blokattu se kuva vaan siitä. Ilmeisesti joku toinen tekstitys oli peitetty sille. Ja siis niinku kuvanlaatu on huonompi kuin VHS:ssä kyllä. Että niinku ne, jotka haluaa jotain niinku nautiskella oikein niinku hyvästä kuvasta, niin pysykööt erittäin kaukana näistä pökäleistä. Mutta niinku pointti on se, että niinku näissä, siinä on yksi musta, se on Bruce Lee Fights Back from the Grave, on se yksi, mikä puuttuu. Se varmasti saan sen jossain vaiheessa plakkariin, koska eihän kukaan näitä kerää, paitsi sitä, että mielenvikaiset psykot, niin kuin minä. Pistetään toi tohon. Jees, mutta semmonen Bruce-exploitaatio-ekskursio on tähän väliin. Sitten päästään vähän normaalimpiin filmeihin. Hei hetki, miksi tää oli täällä? Stabilizer, siis huippuleffa, Indonesia-leffa. Tää on Troman julkaisema jenkkileffa. Mä en tiedä, mitä se teki täällä laatikossa, mutta niin kuin en mä sitä nytkään sitten. Kannattaa muuten katsoa kyllä, jos niin ei ole nähnyt sitä. En nyt tiedä, onko tämä kauhean harvinainen, mutta niin kuin halusin ottaa sen tähän videolle, koska tämä on erittäin hyvä elokuva kyllä, niin kuin Uhka idästä, eli By Dawn's Early Light. Oletteko te nähnyt? Onko kukaan siellä kotikatsomassa nähnyt tätä leffaa? Siis tässä on, siis tämä on näitä todella harvoja elokuvia, jotka kertoo niin kuin ydinsodasta. Siis mä en tarkoita niin kuin ydinsodan jälkimainingeista, vaan itse siitä ydinsotatapahtumasta. Eli tässä käy joku semmoinen vahinko, että niin kuin, tai siis siellä joku terroristi lähettää ydinohjuksen Moskovaan, tai siis niin kuin Neuvostoliitto, ja se räjähtää. Ja neuvot sitten aloittaa niin kuin täysmittaisen kostoiskun USA:ta kohtaan, ja sitten siinä seuraa semmoinen neuvotteluvaihe siinä, ja presidenttikin meinaa kuolla siinä, ja se helikopteri tipahtaa ja sitten siinä niinku käydään niinku semmoista kissa- ja hiirileikkiä. Ja sitten Powers Booth, miesten mies, näyttelee tätä pommittajalentäjää, joka lähtee sitten tämmöiseen Grand Tourille, niinku Neuvostoliittoon. Eli siis Grand Tour tarkoittaa semmoista, että niinku ne meinaavat pommittaa usean kaupungin maan tasalle.
Joo, tosi hyvä jännäri, HBO:n TV-elokuva, mutta älkää antako sen haitata, sillä se on Jack Shoulderin ohjaama. Ja Jack Shoulderi tiedetään parhaiten elokuvasta Nightmare on Elm Street Part 2 ja tosta The Hidden. Mutta tää on, niin ja sitten vielä Alone in the Dark. Mutta tässä on kyllä hyvä huippuleffa, mitä ei kannata kyllä niinku missata, jos niinku yleensä edes niin kuin vähän kiinnostaa tuommoinen ydinsota-aiheena, niin siinä on kovaa kamaa. Jees. Sitten, nyt ollaan käsitelty vähän erikoisempia leffoja, mutta otetaan tähän väliin Yön kansa, eli Clive Barkerin filmi. Hellraiserin tekijältä, Hellraiserin luojalta lukee tässä kannessa ylpeästi Yön kansa. Aaron Boone on nuori mies, jonka painajaisissa vierailee toistuvasti hirviömäisiä haudasta karanneita kummajaisia. Terapeutista ei ole paljon apua ja Aaron kärsii myös pelottavista muistinmenetyskohtauksista. Sitten nuorukainen alkaa pelätä, että paikkakunnalla tapahtuneet kammottavat silpomismurhat liittyvät jollain tavalla hänen muistikatkoksiinsa. Aaron yrittää selvittää totuuden ja löytää maanalaisen kaupungin nimeltä Midian. Midianin asukkaat ovat myyttisiä hirviöitä ja Aaronin kohtalona on liittyä heidän joukkoonsa. Joo, tässä oli väliviiva keskellä täällä takakannassa. Niin, mutta juu, siis Clive Barkerin leffa Nightbreed, en ole ikinä tykännyt, mun mielestä on aika huono filmi, ihan oikeasti, jos niin kuin vakavasti ajatellen, niin siis tosi perseestä. Tässä on sellainen tosi erikoinen, vähän sellainen Tim Burtonmainen tunnelma, mutta niin kuin, siis se ei vaan toimi, sitä ei vaan. Ja niin kuin, se yrittää olla niin kuin jotain muuta kuin se on, mutta niin kuin, tässä ei vaan ole onnistuttu niin kuin tekemään tämmöistä fantasiaseikkailua. Ja niin kuin, tämä on mun mielestä pitkäveteinen ja kaikkea, siis, niin kuin, en ole ikinä ollut fani. Ja mä oon nähnyt nimenomaan siis myös sen pitkän versio, ja siis niin kuin, huonoa leffaa ei paranna se, että niin kuin, sitä pidennetään, ja se pätee myös tässäkin kohta. Esimerkiksi Alien 3, en mä sano, että se on huono elokuva, mutta niin kuin, siis, sitä ei yhtään paranna se pidennetty versio kyllä mun mielestä. Se on erilainen, mutta ei se nyt ole mitenkään verrattuna niin kuin Aliensiin tai Alien ensimmäiseen kyllä niin kuin se. Mutta Nightbreed, tämä on ihan kiva kuriositeetti ja tämä on yllättävän harvinainen tämä Egmontin Nordisk-filmi julkaisema DVD. Ja mielenkiintoinen kuriositeetti on tässä, että David Cronenberg näyttelee tässä tohtoria, joka on siis tämä murhaaja, vähän spoilasi. Ja David Cronenberg näyttelee myös toisessa elokuvassa. Osaatteko te nimetä, mikä se toinen elokuva on? Heittäkää siihen chattiin tai kommentteihin. Jees. All right. Ai, ai, ai. Tämä pitikin pistää tuohon. Joo. Uhka idea. Ja sitten toinen Nordic. Tämä on Egmontin julkaisu. John Carpenter ja vampyyrit. James Woods. Joo. Ihan kiva leffa. Sanotaan näin. Sanotaan, että ehkä John Carpenterin viimeinen katsottava elokuva. Mitä te olette mieltä? Mun mielestä niin kun, siis tämän jälkeen Ghost of Mars, ihan paska. Wardia en ole nähnyt, mutta on kuullut, että se on hirveätä paskaa. Mitäs muuta Carpenteri teki tämän jälkeen? Mutta niin kun, ei mun mielestä niin kun, mitään kauhean hyvää. Että niin kun, tosiaan niin John Carpenter's Vampires, niin kun, vaikka ei niin kun ole mikään merkkiteos missään tasolla mitattu. Niin silti tämä on menevä leffa. Ja niin kun mä väitän, että paljon niin kun James Woodsin ansio on se, että niin kun tää on hyvä, koska se vetää sellainen maanisella raivolla tämän roolin läpi. Ja väittäisin, että tämä on ehkä niin kun yksi kusipäisimmistä niin kun sankareista, mitä ikinä on missään leffassa ollut. Että sen verran mulkku se on siinä kyllä tämä James Woods. Että se kiroillaan niin kun ihan hulluilla. Ja mä niin kun pistin oikein mieleen, pistin oikein niin kun korvaan, että mä aloitan tässä kiroillaan. Tässä on niin kun tosi paljon profanity tässä leffassa, kyllä. Joo, tää on semmonen kauhuleffa ja Scarface, kyllä. Jees, vampyyrit siihen sitten, joo. Mitäs meillä on sitten täällä lisää? No, otetaan tähän väliin Il Grande Silenzio, oi, kun on niin hyvä westerni kyllä, on tämä, eli Suuri hiljaisuus. Leffa, joka ei paljon kyllä esittelyä kaipaa. Tai no, jos te haluatte, mä voin esitellä. Eli siis tämähän on oltais nyt toi Sergio Corbucci, eikö tää ollut Corbuccin ohjaama, niin
klassinen länkkäri. Vittu, sitä ei nyt lue. Vittu, jos mä puhuin paskaa. Ei, mun on pakko katsoa tästä. Joo, mutta niinku tosiaan niinku Great Silence, joo, oli se tota, muistin oikein, Sergio Corbucin on ohjaama. Ja niinku siis herätti aikanaan suurta pahennusta, vaikka niinku Sergio Leonen Dollar-trilogia oli kyllä tota noin, tasoittanut jo tietä, tai no ei ollut vielä ihan koko trilogiaa tullut silloin, mutta niinku Kourallinen dollareita oli tasoittanut tietä tämmöisille kyynisille westerneille. Hurja joukko oli vasta tulossa. Mutta niin kuin, tämä suuri hiljaisuus oli niin kyyninen kyllä, että niin kuin, siis niin kuin, tämä ei otettu silloin tekoaikana. Otettiin tosi huonosti vastaan kyllä tämä, että niin kuin, tässä tota, sankarit kuolee ja kaikki on tosi tämmöistä niin kuin, kyynistä ja väkivaltaista. Erittäin hyvä elokuva. Siis, niin kuin, siis, paitsi että tämä on niin kuin, tosi väkivaltainen, tämä on siitä huolimatta niin kuin, tosi hyvä länkkäri. Olen useankin kertaan katsonut tämän. Hyvä tunnelma ja hyvät musiikit ja Klaus Kinski pahiksena, se on aina mahtava. Ja hei, nyt tässä on kyseessä Soul Media julkaisema suomalainen DVD. Ei kauhean yleisesti tule vastaan. Kuvasuhde oli 4:3, mikä oli vähän letdown, mutta siis niin kuin suuri hiljaisuus, se ei ole kyllä kauhean videnä skopena kuvattu, että siinä on pienet boksit ylhäällä ja alhaalla, että se lienee kaikki kuva, mitä tästä irti saadaan. Ja ekstroina on tota alternate happy ending. Mä en muista, oliko siinä, että sankari selvisi siinä sillä lailla, että siinä lopussa kun ne teurastaa ne kaikki, niin sitten sankari selvisi vai en mä muista, miten se tapahtui. Mutta kuitenkin vähän tämmönen outo lintu julkaisu kyllä, että niinku, ja eikä kauhean usein varmaan ole myynnissä. En mä sano mitään megahermenään sitä olisi, mutta niinku, kuitenkin mielenkiintoinen kuriositeetti, että toikin on Suomessa DVD:nä julkaistu. Löytyy siis niitä myös niinku ton Arctic Video VHS. Ja kaikki näistä versioista taitaa yllättäen olla kyllä niin kuin Suomessa leikkaamattomia, vaikka tämähän oli siis, suuri hiljaisuushan oli tota noin, niin Suomessa oli tota kokonaan kielletty leffa. Että mun tietääkseni vasta videolla niin kuin periaatteessa näytettiin virallisesti Suomessa. Ja sitten vasta Yle Teemalta, kun se esitettiin sitten silloin joskus 2000-luvun alussa. Että se, vai olisiko se ollut peräti TV2:lla 90-luvulla? Muistan, että on joltain Ylen kanavalta on sen ekan kerran nähnyt kyllä. Myöhäisillassa kyllä. Loistava film. Loistava film. Vedetään sitten tupla. Oi, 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 Universalin Demon Knight ja Bordel of Blood. Ja kysymyksessähän on siis Tales from the Crypt. Kyllä. Eli Crypt Keeper on siinä puhumassa soopaa tota noin, niin kaikissa. Ja tässä on kaksi niin kuin semmoista, no siis vähän niin kuin tämä televisiosarjan jaksoja olisi vähän niin kuin viety pidemmälle, siis niin kuin tämä leffat sitten kyllä. Eli käsitellään ensin vaikka tota noin, niin tässä tuota noin, niin ei näinpä. Tota, Demon Knight, eli pääosissa Billy Zane ja Jada Pinkett Smith, ja tässä toi Billy Zane näyttelee, Billy Zane näyttelee semmoista tota, onko se nyt joku semmoinen seitan vai mikä, joku paholainen se on, ja se haluaa kiinni William Sadler, joka on semmoinen amuletti, missä on jotain tämmöistä taikavoimaa pitävää sisällä, pitävää jotain juomaa tai jotain eliksiiriä. Ja se on niin kuin ainoa, mikä estää, että se ei pysty vallottamaan maata tai jotain tämmöistä paskaa. Ja William Sadler menee sitten tämmöiseen majataloon ja sitten tämä Billy Zane paholaisinen piirittää sen. Ja tulee vähän tämmöinen Night of the Living Dead-asetelma siinä. Ja sitten alkaa päitä räjähtelee ja demoneita pistetään halkipoikki pinoon ja ihmisiä kanssa. Hauskaa splatter viihdettä kyllä on tämä elokuva Demon Knight. Tota, ja siis niin kuin ihan mukiin menevä kauhuviihde elokuva kyllä. Hyvät tehosteet ja hyvät näyttelijät ja hyvä tunnelma. Pituuskaan ei tainnut olla mikään, niin alle 90 minuuttia on pituus, just sopiva. Mua aikanaan harmitti tosi paljon, siis tää tuli Suomessa elokuviin ja se oli K-18, mutta mä en ikinä, se ei ikinä tullut Hervanan kinolaan, missä me päästiin katsomaan näitä alaikäisenä näitä leffoja. Ihan turha oli koittaa Koskikeskukseen päästä kattoon sitä, missä se taisi pyöriä jonkun yhden viikon. Ja tää on siis tullut vuonna 1995, eli
kyllä mulla oli vielä pari vuotta siihen 18. Mutta siis ei edes menty koittaa sitä ja tosi lyhyen aikaa. Mutta siis varmaan just sen takia, että se oli niin lyhyen aikaa elokuvassa, se ei istunut Hermanan kinolaan. Ja ilmeisesti katsojia oli varmaan ehkä Tampereella joku 100 tai ei varmaan sitäkään. Niin. Olihan se tällä Suomessa floppi. Mutta siis harmitti silloin, kun en nähnyt. Ja muistaakseni tätä ei tullut videollakaan edes ollenkaan. Eikä sillä, ei me oltaisi vuokrattukaan sitä, koska tiedettiin, että se oli K-18, niin se on kuitenkin leikattu. Ei me haluta semmoista nähdä. Niin, niin. Se jäi silloin pentuna näkemättä, mutta nythän se on kyllä tässä suomalainen DVD on käsissäni ja se taisi tulla kyllä MTV3:lta aikaisemmin, mistä mä sen ekan kerran näinkin. Mutta joo, hyvä leffa kyllä. Ei sitä pääse mihinkään sitten. Mutta niin kuin tämä jatko-osa Bordel of Blood, niin tässä on mun mielestä niin kuin just tämmöistä sensuurin, niin kuin, tehkö, sensuurin niin kuin epäjohdonmukaisuutta niin kuin huipussaan, koska niin kuin, nämä on mun mielestä niin kuin melkein yhtäverisiä, siis vähintään yhtäverisiä kyllä Bordel of Blood ja sitten Demon Knight. Ja tämä on tullut vaan niin kuin vuotta myöhemmin, 96 tämä Bordel of Blood. Tämä ei tullut Suomessa elokuviin, mutta tämä tuli videolla, mutta jostain syystä tämä oli videolla K-16 sitten täysin leikkaamattomana. Ja tämä tuli monta kertaa katsottua kyllä videolla, ja nyt kun mä katsoin sen uudestaan Bordel of Bloodin, katsoin tuosta DVDltä, kun hommasin sen sitten viimeinkin hyllyyn, niin täytyy sanoa, että tämä on kyllä ihan vitusti paskempi tämä Bordel of Blood, kyllä, jos verrataan Demon Knightiin. Että kaikki jotenkin kaikki on niin tosi leimiä, ja siis varmaan suurin syy tästä huonoista menee tälle pääosaa esittävälle, tälle Dennis Millerille. Se koittaa olla semmoinen vähän niin kuin köyhän miehen Bruce Campbell, mutta niin kuin ei se ei vaan osaa sitä hommaa. No, oli tässä Erika Eleniäkin, ja kyllähän tässä oli paljon tissejä ja verta, niin ei sitä nyt millään voi kyllä huonoksi sanoa kyllä missään tasolla sitten. Joo, mutta semmoiset oli Tales from the Cryptid. Onko teille kuinka tuttu Tales from the Cryptid? Niin kuin mä tiedän, että se on TV-sarja, mutta mä en ole juuri kauhean tuttu kyllä. Niin kuin, siis en ole paljon paskaakaan kyllä kattelut Tales from the Crypt-sarja. En todellakaan. Joo, mennään kuulkaas ihmiset, mennään eteenpäin. Puhuttiin Clive Barkerista, niin puhutaan sen vähän Clive Barkerista lisää. Jälleen uusi mahalasku Clive Barkerilta, Lord of Illusions. Eli Nightbreedin jälkeen, muutama vuosi sen jälkeen, koska sitä oli tehty. Joka tapauksessa se on tehty Nightbreedin jälkeen, Lord of Illusions. Ja tämähän on, niin kuin, pitäisi olla vähän niin kuin suuri kauhuspektaakkeli, mutta niin kuin, kyllä tämä on niin kuin, mun mielestä ihan yhtä huono leffa kuin toi Nightbreed kyllä. Että ei tässä oikein mitään. Jotain ihan mielenkiintoisia visioita, mutta niin kuin, vähän liian sekava juoni. Niin kuin, siis, juoni, missä täytyy olla vähän niin kuin semmoinen film noir, semmoinen kauhupainotteinen film noir dekkaritarina, mutta niin kuin, missään ei oikein mitään järkeä. Punainen lanka on koko ajan hukassa ja niin kuin, ja siis tämä pituuskin oli jo 2 tuntia, niin ei vaan niin kuin, ei pysty katsoa. No, Famke Janssen on aina hyvä. Siitä mä tykkään. No miksei Scott Bakulakin, se oli siinä aikahyppysarjassa. Mutta kuitenkin, niin kyllähän sen näyttelijät on ihan hyviä, mutta niin kuin, siis kun ei tämä vaan jaksa niin kuin sillä innostaa tämä leffa kyllä. Että siis oli vähän pettymys. Mä muistan, silloin kun tämä tuli videolla, K-16, tämä oli peräti Unrated Uncut, oli videolla, niin se oli silloin kova juttu, että ui, nyt sensuuri häviää, nyt tulee Clive Barkereita, tulee leikkaamattomalla videolle. Niin kuin nyt kaikki hakemaan omansa, mutta sitten kun katsoi, niin sillä niin kuin, kyllä te tiedätte sen tunteen, tiedätkö, kun sä oot odottanut jotain, sä oot maksanut sitä tosi paljon, silloin kilona varsinkin. Ja sitten kun sä näet sen, niin sit sä oot vähän sillä lailla, että sä et kehtaa olla niinku tykkäämättä siitä. Niinku, se on harmittaa vähän niin paljon, mutta siis sun täytyy esittää, että sä tykkäsit siitä. Niin sillä mentiin, mutta nyt kun mä katsoin sen uudestaan, niin trust me, mulla ei mitään ongelmia nykyään myöntää sitä, että niinku, vittu, tää on ihan perseestä täällä. Ihan paska. Clive Barker osui yhdellä elokuvalla niinku, heti niinku, kerralla maaliin, mutta muuten se ei ole tehnyt kyllä mitään hyvää leffa. Ja mä puhun siis Hellraiserista. Se oli hyvä. Jees! Ui, ja sitten on, tiedättekö, kuka tulee seuraavaksi estradille. Kyllä, se on Chuck Norris! Oi, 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 oi!
tosi suoraa toimintaa. Ja hei, odottakaa sä. Ui. Mulla oli ihan pakko, vaikka mä en nyt lupasi, että mä en ota VHS:iä tähän ollenkaan, mutta mulla on pakko lesoilla. Koska niinku tää Showtimein VHS-kasetti on harvinainen. Mutta niin on kyllä tää tota no, niin MGM:n tota, Suomi DVD. Tässä on kyllä niinku niin pirun kovaa kamaa, ettei meidän järki riittää. Eli Joseph Zito, Missing in Action, pääosassa Chuck Norris. Ja tota noin, niin pistetään tää VHS tohon hollille sitten. Niin, tosiaan niin Missing in Action, joka kuvattiin itse asiassa niin kuin sen jälkeen vasta, kun Missing in Action 2 oli kuvattu, mutta tuotantoyhtiö Canon Group päätti, että tämä Missing in Action 1 on parempi elokuva kuin Missing in Action 2, joten suoraa toimintaa julkaistiin sitä ennen. Ja se on vähän erikoinen ratkaisu, mutta niin kuin, hei, ei se mitään, siis niin kuin, molempi parempi. Ja tämä, siis niin kuin sanottu, niin tämä DVD on kyllä sangen harvinainen. Tätä harvoin näkee myynnissä. Miinuspuolena tässä on, että tämä on tota noin, letterboxattu widescreen, eli siis ei-anamorfinen kuva. Mutta kuten Lord of Illusions, niin myös tämä... Vittu, miten tämä on, kato peilikuva, mulla on hankala säätää tätä. Liikuttaa nämä. Nyt alkaa videolla taas niin paljon pituutta, että niin alkaa sanat menee sekaisin. Niin, te huomaatte tässä, että tota, täällä takakannessa on tota, tämä vanha K16-leima. Eli se tarkoittaa sitä, että nämä kummakin DVDt on julkaistu ennen vuotta 2001. Silloin siis, kun tuli nämä uudet ikärajapallot, esimerkiksi tässä, ei kun tämä on jo niin uusi, että tässä on nämä uusimmat ikärajapallot, mutta otetaan tästä vaikka Yön kanssa. Niin tässä on tämä K15. Tämä on se, niin kuin se edellinen ikärajaformaatti, mutta niin kuin tämä on vielä sitä vanhaa, eli siis videoajan formaatti, tämä K16-lätkä. Niin eli siis tämä on todennäköisesti vuonna 2000 on julkaistu tämä leffa. Ja tämä on 13 euroa maksanut ja mä oon se Tampereen elokuva-aitasta silloin ihan varmaan niin kuin vuonna 2000 hommannut hyllyynsä. Ja tämä on ollut... Tämä on yksi vanhimmista DVDistä, mitä mulla on hyllyssä kyllä tämä. No kohta tulee lisää samankaltaista settiä, mikä on melkein yhtä vanhoja. Ja on kyllä upoja, ja siis tää löytyy sekä VHS, löytyy myös Blu-ray ja löytyy DVD. Eli jonkun verran mulla on semmosia crossover-filmejä, mistä löytyy kaikki formaatit löytyy hyllystä. Yleensä mä hankkiudun eroon kyllä, mutta niin kuin tää on sen verran harvinaista kamaa tää tosiaan tää Missing in Action, että tota en aio kyllä tota ne on ihan äkkiä kyllä tästä DVD:stäkään luopua, enkä varsinkaan VHS:stä. Jos mun jostain pitäisi luopua, niin Blu-raystä, joka on ulkomainen Blu-ray. Se on tosi absurdia, koska se on niinku se versio tästä leffasta, mikä mun hyllyssä on, minkä mä katsoisin mieluiten, jos mun pitäisi tää nyt katsoa. Ei tässä ole niinku mitään järkeä näissä videohommissa. Niinku siis. Joo, jos te pidätte niinku täysin mielisairaana tätä hommaa, niin olette varmaan osittain oikeassa. Otetaan Norrista lisää. Ui, mikä se siellä? Delta Force 2, huume viidakko. Ja tästähän on uudempi DVD, tota, Future-filmin julkaisema. Mutta se on paljon huonompi versio, koska niinku tää on anamorfinen widescreen kuva. Ja vaikka tää oli Englannissa saksittu, tästä oli poistettu perhosveitsen heittelyä Englannissa, niin onneksi tänne Pohjoismaihin saatiin sitten leikkaamaton versio kuitenkin tästä. Ehkä yksi Norriksen parhaimmista leffoista on kyllä mun mielestäni on Delta Force 2. No itse asiassa Missing in Action ei ole yhtään huono sekään. Niin... Oikein hyvä julkaisu kyllä on tämä, ja siis paljon parempi julkaisu kuin se täyskuvallinen Future-filmin julkaisu. Ja niin kuin, kuten Missing in Action, niin tämäkin on kyllä todella niin kuin harvinaista kamaa kyllä niin kuin nykyään tämä MGM FS-filmin julkaisu. Tämä on varmaan julkaistu, no okei, tässä on jo niin kuin 18 lätkät, eli tämä on niin kuin julkaistu sitten
Tämä on varmaan ihan 2001. Muistaakseni, kun nämä tuli kauppoihin, niin oli, tämä videolaki oli just muuttunut, eli siitä tuli nämä uudet ne ikärajapallurat tuli siihen. Niin, siis 2001-2002 on julkaistu tämä. Että niin kuin, kyllähän tässäkin on vähän historian siipien havinaa on tässä leffassa. Hei, miksi mä menin Delta Force 2? Mulla on nyt tässä Delta Force 1. Oi. Eli Golan Globus-tuotanto on nämä kaikki. Ja tää on, jälleen kerran, nämä kaikki on MGM, FS-filmin julkaisuja, kyllä. Ja tää oli toisin kuin Missing in Action. Tää on anamorfinen widescreen-kuva. Ja tässä on nyt puhunut näistä ikärajapalloista. Niin tää on kans vuonna, ennen vuotta 2001 tämä tota DVD-julkaisu julkaistu. Huippuleffa tämäkin. Ei ole ehkä mun mielestä niin hyvä kuin nämä kaksi aikaisempaa, mutta niin kuin kyllä tämä asiansa ajaa. Ja Chuck Norris on aina, ja tässä oli vielä Lee Marvinkin on tässä Norrisen kaverina sitten. Kyllä. Tässä on muuten hauska moka tässä. Sisältää myös, niin tuossa on Delta Force 2 toi menukuva. Onko se täällä? Täällä on oikea Delta Force 2. Mutta niin kuin tässä on jostain syystä kannentekijä äijällä on unohtunut vaihtaa nimenomaan tämä kuva tästä, että se on väärästä leffasta, joo. Mutta joo, tosiaan ei tätäkään, näitä kaikkia kolme Norrista, mitä tässä on MGM:ltä, niin on kyllä niin kuin kova suora, että jos nämä hyllystä löytyy, niin kannattaa pitää ne itsellä, koska niin kuin, vaikka näistä on paljon jälkeen tullut julkaisuja, näistä löytyy ulkomailta helposti varmasti Blu-rayt, niin mikään ei voita kyllä niin kuin suomeksi tekstitettyä kansipaperilehtistä, koska suomeksi tekstitytyt kansipaperilehtiset ovat kyllä niin kuin katovaa kansanperinnettä. Eikä noita kyllä, ei varmasti tule kauhean usein ainakaan kirppiksellä tai huutoneitsessäkään vastaan kyllä, että niin kuin alkaa olen arvotavaraa toi setti. Ja sitten vielä yksi MGM-julkaisu, mikä varmasti on monella semmoinen niin kuin himoittua kamaa. Ja tää on yksi varhaisimmista leffoista kans, mitä mulla hyllyssä löytyy. Vähän niinku noita, melkein kaikki noin jo. Mutta niinku tästä on... Ui! Ihmispaholaiset, kyllä. Philip Kaufmanin leffa. Aivan mahtava leffa. Siis niinku, tää on yksi mun suosikki kauhuleffoista. Siis heti niinku Alienin ja Thingin jälkeen, kyllä. Tää on jotenkin niin hyvin tää Philip Kaufman onnistunut taltioimaan tämmöisen niin kuin ahdistavan tunnelman keskellä suurkaupunkia. Ja se, mikä tästä tekee tosi niin kuin hieno, mun mielestä paras tämän leffan oivallus on niin kuin se, että tämä sijoittuu keskellä suurkaupunkia. Eikä yleensä niin kuin alkuperäinen versio tästä, siis Invasion of Body Snatchers, sehän sijoittuu jokin pikkukaupunki. Ja yleensä tämän kaltaiset filmit sijoittuu pikkukaupunkeihin, mutta mun mielestä tässä on tehty just niin kuin rohkea ja oikea ratkaisu, että sijoitetaan se San Franciscoon suurkaupunkiin. Siellä tapahtuu tämä alien invaasio, tai siis niin kuin tapahtuu ne varmaan useammassakin kaupungissa, mutta niin kuin ne tapahtumamme sijoittuvat sinne. Mä en oikein tiedä, ei kauhean usein. Kyllä on niin tehty, mutta niin kuin, on varmasti tehty, mutta niin kuin, tämä on varmasti niin kuin ensimmäisiä sellaisia leffoja, jotka sijoittuu kaupunkiin, kyllä. Oikein hyvä julkaisu. No okei, okay, widescreen-versio tässä on myös niin kuin toi ei-anamorfinen letterboxattu kuva, mutta niin kuin tosiaan on ihan DVD:n alkuajoista lähtien on ollut hyllystä ja nykyään todella vaikea löytää kyllä ihmispaholaiset tällä suomenkielisellä kannalla kyllä. Ja tässä näette, Read It and Weep. 12 € olen tästä aikanaan maksanut ja todennäköisesti tämä on tämä elokuva-aitan hintalappu, niin todennäköisesti on vaihtanut johonkin muuhun sen sitten, että en ole maksanut edes mitään, mutta silloin näitä sai. Ei kyllä. Tätä on vaikea löytää kyllä tätä ihmispaholaisia kyllä niin kuin enää yhtään mistään, että siis niin kuin harvinaiseksi on käynyt tämä leffa kyllä. Ihan mahtava leffa, siis niin kuin, jos tämä ette ole nähnyt sitä, löytyy helposti kyllä esimerkiksi Arrow-videon Blu-ray, mikä on todella hyvä julkaisu, löytyy sekin hyllystä kyllä. Ja löytyy muuten myös VHS-hyllystä, että tämä on myös näitä, mitkä on kolmessa formaatissa, of course. Ja tietysti kaikki nämä Chuck Norrisit oli kans kolmessa formaatissa. Joo, ei ole mitään järkeä. Mutta niin kuin, hommatkaa ihmeessä tämä, jos ei tämä puuttuu hyllystä tai ette ole nähnyt, koska tämä on niin kuin mun ihan niin kuin top viitosessa kyllä täällä. Ja siis niin kuin yleensä kun puhutaan science fiction kauhuleffoista, niin monesti puhutaan kyllä Alienista tai The Thingistä,
mutta niin kuin harvemmin mainitaan tota, niin kuin, tota 70-luvun versio. Yleensä puhutaan sitä alkuperäisestä 50-luvun versiosta, tai sitten puhutaan Abel Ferrara 90-luvun versiosta, ja ne ei ole mun mielestä niin hyviä. Ne on hyviä, ihan hyviä, mutta ei niin hyviä, ei niin mestariteoksia kuin toi mistä mä puhun. Sitten hei, niin nyt siis liikutaan semmoiseen sektoriin, että nämä on niin kuin ihan mun uusia tota noin, niin, skorauksia. Semmoinen kaveri Juha-Matti otti muhun yhteyttä tuota Videospacesta ja en tuntenut koko henkilöä aikaisemmin, että ilmoitti sitten vaan, että mulla olisi DVD:tä, että kiinnostaisiko ostamatta, no ehkä, joo mitä sulla on, ota jo vähän kuvaa hyllystä. Ja sitten mä aloin katsoa, että ei vitsi, tällä jätkällä on hyviä filmejä. Samankaltainen filmimaku kuin mulla ja oli paljon kyllä herkkua, mitä löysi. Niitä on osa tossa, mutta niin kuin osa tulee sitten seuraavissa jaksoissa, koska siellä on kyllä niin kuin vittu hyvää kamaa. Mutta niin kuin tämä oli yksi semmoinen, mikä en ollut nähnyt muuta kuin aikaisemmin, kun tota niin, Hervanan Kinola, mä puhun aina Hervanan Kinolasta, mutta siis tämän, siellä pääsi killit kattoon K-18, ei kun tämä on muuten 2000-luvun filmi, ei silloin enää ollut Hervanan Kinola. Tai ehkä oli, mutta okei, ei sillä ole väliä. Mutta siis on nähnyt leffoissa, se on tässä se pointti. Olen nähnyt tämän leffoissa ja ei mun mielestä mikään erikoinen leffa ollut silloin, kun se tuli. Mutta en ollut sitä sen jälkeen nähnyt, kun leffoissa kattelin tätä Selliä. Niin, tota, niin nyt kun katsoin sen sitten uudestaan, niin tota, mun mielestä oli ehkä parempi kuin mitä mä muistinkin. Eli niin kuin, siis vähän niin kuin aika on, niin kuin, nyt ollaan taas niin kuin ihan eri leffa-aikakaudessa. Niin kuin, tässä ei ole mitään sellaista niin kuin ärsyttävää klisepaskaa, vaan tässä on niin kuin aika suoraviivainen tarinankerronta ja siis niin kuin aika synkkiä elementtejä kyllä tässä oli. Ja visuaalisesti erittäin mielenkiintoinen, eikä sortunut mihinkään tämmöisiin nykyajan kliseisiin, mitä niin kuin voisi viljellä tämän tyylisen leffaan. Tämä on niin kuin oikein maukas tota, katsottava kyllä. Ja K-18 Pallura on varustettu SF-filmi. Julkaisu varmaan ihan just siinä ihan ensimmäisiä K-18 DVD:tä, mitä on julkaistu kyllä, koska tämä leffa on tehty 2000 vuonna. Eli varmaan seuraavana vuonna tämä on tuotu sitten DVD:lle, kyllä. Kannattaa katsoa, jos tämä on näkemättä, tai jos ette ole pitkään aikaan nähnyt, niin kuin mä olin. Että siis niin kuin tulette ehkä yllättymään kyllä, tai sitten ette. Mutta niin kuin harvemmin Selliä kyllä vissiin näkyy myynnissä, vai olenko ihan väärässä. Otin sen nyt tähän videoon, koska tämä on se aasinsilta, että päästään tähän tota, Juha-Matin leffoon. Ja hänellähän Juha-Matillahan on oma YouTube-kanava nimeltä Lihanuija sitten, että mä voin pistää linkin tuohon videon kuvaukseen sitten, niin voitte katsoa, mitähän se Juha-Matti tekee. Okei, pyydän anteeksi, pyydän tosi paljon anteeksi, antakaa minulle anteeksi. Tässä on ruotsalainen versio, siis mähän lupasin puhua vain kotimaisista DVD:istä, mutta tämä on niin hyvä filmi, että mä ajattelin ottaa sen tähän mukaan. Eli siis sain tämän Juha-Matilta, sain tämän Peeping Tomin. Ja tämä on ihan samanlainen julkaisu kuin suomalainen studiokanala, universaali julkaisu, paitsi tietysti tässä on ruotsinkieliset tekstit. Mutta niin kuin siis DVD on täysin sama kuin mitä kotimaisessa julkaisussa. Ja huusin sitä tuossa niin kuin ihan mennä viikolla, huusin tuolla Huutonetissä. Ja hinta menikin sitten. Mä lopetin 90. Mä ajattelin, että ei vitsi, ei ole mitään järkeä. Mä oon just hommannut tiedätkö, niin kun ruotsinkielisillä kansilla tämän saman levy. Että mitähän vittua mä maksaisin 90 € pelkästään niin kun suomenkielisestä kansipaperista. Kyllä mä ehkä joskus vielä senkin hommaan, mutta niin kun, mä ajattelin, että tällä kertaa nyt tässä vaiheessa elämää mä tyydyn nyt tähän toistaiseksi vielä tähän ruotsinkieliseen. Katoin tän eilen. Vaikea ymmärtää tota niin, sitä niin kuin, semmoista niin kuin controversy, mitä tämä on aiheuttanut silloin aikanaan, kun tämä on tullut. Siis, niin kuin, nykykatsojan silmin katsottuna niin kuin, tässä ei ole mitään niin kuin, kauhean sokeeraavaa. Onhan tästä tämmöinen vähän erikoinen idea, että tässä on tämä psyko, millä on filmikamera ja se on niin kuin, kiinnittänyt siihen sateen kameran jalan, missä on veitsiä. Se haluaa niin kuin, ikuistaa uhriensa viimeisimmät hetket. Hän haluaa taltioida pelon kasvot, siis sen viimeisen ilmeen, niin kuin kauhun ilmeen. Ja se on vielä tehnyt sillä, että se on niin kuin, tiedätkö, niin kuin kiinnittänyt siihen kameraan myös peilin, jotta tämä uhri pystyy niin kuin näkee itseensä, kun hän kuolee sitten. Niin kuin, aika perversi idea. Ja siitä ehkä just sen takia niin kuin tämä tota noin, niin aikanaan olikin sitten niin kuin, tosi niin kuin semmoinen niin kuin herätti kohua sitten niin kuin kansassa. Ja siis niin kuin englantilainen leffahan tämä on, ja tämä on tämä
Michael Powell oli niinku veteraani ohjaaja ja tää oli ilmeisesti viimeinen leffa mitä se ikinä ohjasi, koska sai niin paljon paskaa tästä leffasta, että se ei enää tota no, niin ohjannut leffoja tämän jälkeen. Ja samana vuonna 1960 Alfred Hitchcock ohjasi myös Psykon, joka on vähän niinku tämmönen uraauurtava psykoleffa sekin, mutta se oli tehty USA:ssa, mutta kuitenkin sekin herätti kyllä niinku tosi paljon niinku pahennusta ja tällä, että tavallaan niin kuin tämä vuosi 1960 toimii kätevästi kyllä vedenjakajana sillä, että selvästi niin kuin elokuvat raaistu tässä kohtaa ja niin kuin muuttuivat niin sanottu modernista. Ne tuli pois vähän lälly niin kuin maasta. Niin kuin. Tämä ei ollut enää, niin kuin, ei kerrottu enää mistään fantasiaa, ei ollut monsteria, ei ollut mitään sellaista niin kuin yliluonnollista elementtiä, vaan nyt puhutaan niin kuin ihmisen hirveydestä. Nyt tuli niin kuin oikeasti otettiin kunnolla niin kuin esiin psykopaatit elokuvassa. Ehkä semmoinen aihe, mitä ei välttämättä ollut ainakaan kauhean, ainakaan tällaisella pietillä käsitelty ehkä elokuvassa. Että vaikka tämä mun mielestä Peeping Tom on niin kuin ehkä välttämättä niin kuin mun mielestä mikään erikoinen leffana, mun mielestä Psyko on parempi, mutta niin kuin ehdottomasti tätä, mitä mä just sanoin, niin kuin tällä tota noin, näkökulmalla kannattaa, kaikkien kannattaa kyllä ainakin kerran katsoa tämä tota Peeping Tom. Ja niin kuin sanottu, tämä suomalainen DVD on todella todella harvinainen kyllä, ja niin kuin varmaan just tämä Universal Studio Canon-sarjan ehkä varmaan harvinaisen kyllä leffa. En kyllä tajua, miksi just tämä? Miksi just tämä? Että se on paljon muitakin hyviä leffoja siinä sarjassa julkaistu, että en kyllä tiedä, että niin kuin, miksi just Nalli napsautti Peeping Tomin. Mutta toisaalta se voi olla, että se on vaan niin kuin, musta tuntuu siltä, että näin on, mutta niin kuin, ehkä tosiasiassa välttämättä niin ei ehkä olekaan. Joo, olipa nokkelasti sanottu, Ville. Ja sitten vielä yksi filmi ennen tuota noin niin supersäkkiä. Ja mikähän se supersäkki siellä mahtaa ollakaan. Mutta otetaan tähän vielä Spielbergiä. Kauhun kilometrit, eli Duel. Joo, eli ja edelleen Juha-Matilta saatu tämäkin. Kiitos paljon sinne kotikatsomaan Juha-Matille. Mahtava leffa. Tai siis itse asiassa en mä ole edes nähnyt tätä Duelia. En mä muista, että mä olisin ikinä nähnyt. Mutta niin kuin Kauhun kilometrit tosiaan DVD:llä. Ja ei ole tätäkään kauhean usein nähnyt kyllä myynnissä. Universalin julkaisut tuppaa vähän semmosia ole. Ja tää on julkaistu 2004. Eli siis niin kuin nyt puhutaan ihan kohtalaisen varhaisista DVD-vuosista kyllä. Että niin kuin ei ihmekään, että nykyään tätä harvemmin näkee myynnissä. Ja siis niin kuin Ei ole tullut niin kuin ainakaan suomenkielisellä kansilla kyllä mitään uudelleen painosta, että siksi nämä on just haluttuja nämä suomenkielisellä kansilla nämä tämmöiset vähän raremmat kappaleet kyllä. Hei, taidaan kyllä tänä iltana katsoa Duelin, koska niin kuin, siis jos mä oon nähnyt tämän, niin siitä on aivan tolkuttomasti liikaa aikaa kyllä, että olisin nähnyt sen kyllä. Mutta niin kuin, ei todellakaan mikään yleinen DVD, ei missään nimessä, että niin kuin, Tää oli kyllä niin kuin hieno löyty tämäkin kyllä sieltä Juha-Matin hyllystä. Jes. Oi. Siinä oli ne. Ja otetaan sitten vielä loppuun. Oi. Siinä sitä on. Oi. Ai, piina Blu-rayna, suomalaisena Blu-rayna, suomalaisine kansineen, kyllä. Tää on monen pojan Wanted-listalla ja erittäin harvinainen Blu-ray kyllä. Ja ihan suoraan täytyy nyt sanoa, että en tajua miksi. Miksi juuri tämä elokuva? Miksi tästä on tullut tämmönen niin kuin, jotenkin ikoninen, tosi harvinainen Blu-ray? Siis niin kuin, tämä saattaa ehkä olla niin kuin, Suomen halutuin ehkä niin kuin, Blu-ray-julkaisu, tämä piina. Kyllä. En tiedä, siis voi olla väärä, voi olla paljon semmosiakin, mitä monet haluaa kyllä, mutta niin kuin, siis kaikki aina puhuu tästä piinasta. Ja siis tämä tuli mulle yllätyksen. Olikohan se Andes, joka sanoi, että hei, on kyllä piinaa. Mutta no ei ole kyllä. Että se on ihan vitu harvinainen. Miten niin just piina? Niin kuin tämä on laajasti saatavilla DVD:nä. Ja niin kuin tämä on kuitenkin mainstream-leffa. Tämä tulee televisiosta silloin tällöin. Ja niin kuin, jos niin kuin, tämä ei mitenkään niin kuin obskuuri tai mitenkään sillä, että mikä just teki tästä piinasta et sen, että niin kuin kaikki puhuu tästä harvinaisimpana DVD Blu-ray filminä Suomessa. Meidän ei tiedä, koska niin kuin, siis tämä on FS-filmin, SF-filmin julkaisu, 20th Century Foxin julkaisu, MGM, mitä lie.
Ja siis samassa sarjassa samaan aikaan on julkaistu paljon muutakin hyvää leffa. Esimerkiksi Kärpänen on julkaistu. Ei se ei ole MGM, se on, mutta niin kuin esimerkiksi Uhrilampaat on julkaistu. Vain muutaman dollarin tähden. Sergio Leone on julkaistu. Mun tietääkseni about samoihin aikoihin kyllä. Lukeekohan tässä vuotta tässä? 2009. Okei, tää on Blu-ray, tota noin, niin, siis jos 2004 oli niin kuin, tota, DVDn ihan alkuvuosi, niin mun mielestä 2009 on Blu-rayn alkuaikoja. Mä en ole ihan varma, olisiko se ollut 2008, kun mä hommasin ton Blu-ray-soittimen, ja se oli tietokoneessa asema, että niin kuin, mun mielestä niin kuin, silloin kun tuli PlayStation 3, niin silloin alkoi niin kuin Blu-rayt ehkä yleistyä, ja se on tullut vissiin 2007 julkaistu. Eli niin kuin, voisi sanoa, että tää on ihan ensimmäisiä, kyllä, tai ensi alkuvuosia kyllä näistä Blu-rayista, mitä on julkaistu. Ja no siis itse elokuvasta, niin tämähän on ihan loistava, aivan loistava leffa kyllä, että niin kun, mä kattelin sen pari viime viikolla, kattelin tän, että niin kun, kyllä se vieläkin säilyttää, pitää mun mielestä puolustaa helposti titteliään kyllä niin kun yhtenä parhaista tota Stephen King-filmatisoinnista, ihan helposti kyllä, että niin kun, erittäin hyvä leffa, mutta niin kun, ei tää nyt yleensä niin kun, leffan harvinaisuus ja tota, toi niin kun, haluttavuus, niin ei ole yleensä käynyt kyllä käsi kädessä niin kuin siis ton, niin kuin sen leffa hyvyyden kanssa. Että en nyt suoraan osaa selittää, että miksi juuri tämä on semmoinen mega harvinaisuus, mutta niin kuin, no ainakin ikä on paljon ja sitten niin ehkä näitä on otettu pieni painos. Se on se aina se yleinen selitys sitten, niin kuin pieni painos hyvästä leffasta. Moni on hommannut se hyllyyn eikä halua luopua siitä, niin sillä se on. Ei liiku paljon myynnissä. Jees, mutta kannattaa katsella, jos saatte minä tahansa versiona, saatte Miseryn haltuunne, koska se on myös huippuleffa. Ja varsinkin, jos saatte jostain piinan suomalaisilla kansilla, niin olkaa erittäin iloisia, nimittäin se on sen arvoista. Huhhuh, nonni, tunnin jakso taas. Olisikohan tässä taas tarpeeksi? Kyllä mun mielestä on. Samperi, siinä oli kyllä niin kuin erittäin kova pinkka tuli siihen sitten, että Beeping, Tommi ja Selli ja ihmispalvelusta suoraan toimitaan Delta Force. Kyllä tässä on paljon semmosia. Mitkä teidän mielestä oli tämän jakson suosikkeja? Pistäkää sinne kommenttikenttään sitten niin kuin jotain viestiä siitä. Mutta siinähän niitä oli sitten tällä kertaa. Ja hei, ensi viikolla palataan taas normihommiin. Mulla on tossa vielä muutama VHS-laki, niitä unboxaillaan sitten. Että niin kun, muistahan sitten vaikka tilata kanava, jos tämä ei ole sulle vielä tuttu kanava tai se tilattu, niin muista tilata kanava niin et tuota, ja paina sitä muistutusnappia, niin saat muistutuksen, kun tulee uusi video, niin et sitten missä videoita, koska niin kun paljon hyvää kamaa on tulossa sieltä joskus seuraavassa jaksossa. Ai. Nonni, ei mitään, hei kiitoksia seurasta ja palataan aiheeseen sitten myöhemmin. Moro! Se on vitun tyhmä, mä en pistä musiikkia tähän ollenkaan. Näyttää aika vammaiselta niinku tämmönen ilman musiikkia jammos. Mutta joo, pistetään se musiikki. Rewind it.